Mä oon Hanna Kuntsi. Mä oon ollut noin 20 vuotta aktiivinen toimija SDP:ssä ja toiminut koko sen saman ajan myös kuntapolitiikassa. Mä lähdin tosi nuorena mukaan ja SDP on aina ollut se mun juttu. Ja mä tietysti toivon, että mahdollisimman moni vaikuttamisesta kiinnostunut nuori kokisi samalla tavalla. Ja se on yksi syy, miksi mä oon päättänyt lähteä ehdolle puoluesihteeriksi. Mä oon töissä tällä hetkellä Palvelualojen ammattiliitto PAMissa yhteiskuntasuhteiden päällikkönä. Mä oon ollut siellä jo 13 vuotta ja mulla on visio siitä, miten SDP voisi olla vieläkin parempi puolue. Meidän pitää olla tehokas vaikutuskanava jäsenille ja mä haluan puolueen, jossa innostutaan. Meidän pitää tarttua näihin ajan isoihin trendeihin eikä pakoilla niitä. Mun mielestä puoluesihteeri on ennen kaikkea puolueen toiminnanjohtaja. Mä aion keskittyä järjestötyön ja viestinnän johtamiseen ja erityisesti kampanjaosaamisen kehittämiseen. Meidän tähtäimen täytyy olla kuntavaalien jälkeen heti 2019 eduskuntavaaleissa. Parasta puoluetoiminnassa on nämä ihmiset, se ilo, joka tarttuu. Me ollaan usein valittu SDP:n työ oman vapaa-ajan sijaan ja siinä kovassakin kampanjatyössä auttaa jaksamaan ne ihmiset siinä ympärillä, meidän jengi. Mä toivon, että tästä alkaa nyt vilkas keskustelu siitä, että mitä me tavoitellaan tulevaisuudessa ja tietenkin siitä, miten me se saavutetaan. Meidän puoluesihteerikampanja alkaa nyt. Ota yhteyttä ja tuu mukaan.